Infra-alalle tarvittiin toimija, joka kokoaa alan parhaat tekijät yhteen ja on mukana koko matkan urakan alusta loppuun saakka. Siitä tarpeesta syntyi Vision Infra. Meidän tehtävämme on varmistaa, että urakat onnistuvat. Vision Infran kantavia arvoja ovat perustamisesta saakka olleet avoimuus, rohkeus ja yhdessä tekeminen. Olemme alusta alkaen halunneet olla pääurakoitsija, joka ottaa vastuun ja tuo alalle tuoreita näkökulmia. Haluamme aina luovuttaa tilaajalle urakan, jonka lopputuloksen takana voimme seisoa yhdessä kumppaneidemme kanssa. Onnistumisemme mahdollistavat motivoituneet infra-alan ammattilaiset. Toimimme vesihuollon, energiaverkkojen, katu- ja kunnallistekniikan sekä pohjarakentamisen urakoissa. Toteutamme urakoita, joilla on suuri merkitys alueen ihmisille. Muokkaamme asuinympäristöä ja perusinfraa, joten haluamme jättää jälkeemme positiivisen ja luotettavan muistijäljen. Onnistunut lopputulos vaatii sitoutumista ja sitoutuminen yhteisiä tavoitteita. Tiimi on aina yksilöään vahvempi. Siksi me olemme Vision Crew. Vision Infra. Yhteistä näkemystä rakentamassa.